Arvoisa katsoja, seuraava video, kiitos Suomen nykyisen lainsäädännön, ei sovellu juuri kenellekään, eikä varsinkaan alaikäisille, eli alle 20-vuotiaille. Sitten itse asiaan. Tervetuloa tänne kokeilevaan keittiöön. Tässä kun nyt on pitkin viikkoa, niin väännetty tuolle meidän rinsessalle kaiken maailman marjamehuja ja jörsseleitä ja soseita, niin tehdään nyt tällainen isompien lasten marjamehu. Eli tarvitsemme tähän settiin niin puoli pulloa, tai siis puoli litraa kotimaista tai ulkomaista tosi ravitsevaa raikasta lähdevettä. Tässä tapauksessa on tällaista 80% aivoliimaa. Sitten puolta litraa kohden niin 500 grammaa kirsikoita. Tässä tapauksessa on tuosta kotipuusta peräisin olevia hapan kirsikoita. Ja kirsikat menee tonne purtiloon. Toiseen purtiloon. Sama setti. Sitten myö tarvitaan sinne sokeria. Eipäs me vielä tarvita sokeria. Ehkä siellä on nyt kirsikat. Noin. Sitten sinne laitetaan tätä raikasta ja ravitsevaa lähdevettä. Humpsista. Humppista. Noin. Sitten laitetaan sinne avistuksen verran vettä. Mikä johtuen tuosta kyseisestä ulkomaalaisesta vedestä, niin sitä on hyvä vähän laimentaa. Noin. Seuraavaksi minä metsästän täältä jostain meille sokeria. Palataanpas hetken päästä astialla. Sitten jatketaan tuota projektia, eli ohjeessa oli, että yhtä monta grammaa sokeria kuin noita marjoja. Ja tässä tapauksessa kirsikoita, niin tosin johtuen näistä meidän purkeista ja sairastamastani sokeritaudista, niin laitetaan vaan puolet siitä määrästä. Nyt vähän lorahti. Loput sokerit voidaan sitten lisätä siinä vaiheessa, kun tuosta nyt saadaan noin kirsikat tuolta hitoilleen. Noin! Purtilo lisättiin noin desin verran, vähän toista desiä vettä. Itse asiassa 2 desiä. Ja
puolet sitten noitten kirsikoitten painosta niin sokeria, eli siellä on nyt 250 grammaa sokeria. Sitten siellä on apaatterilla 4 desiä tuota raikasta ja ravitsevaa lähdevettä per purnukka. 500 grammaa kirsikoita. Ja nyt se saa olla 3-4 viikkoa. Kutakuinkin päivittäin hönskytellään. Sitten sieltä otetaan nuo kirsikat pois ja lisätään lisää sokeria. Annetaan olla sen aikaa, että sokeri sulaa ja sen jälkeen se pullotetaan. Sitten se annetaan olla vielä jonkun aikaa. Nyt laitetaan kannet kiinni, omaiset ovat nähneet. Suomeksi sanottuna palaamme astian noin 3 kuukauden päästä, kun aletaan katsotaan, että minkälaista tästä tulee. Siihen asti näiltä tämän asian tiimoilta, niin hei hei!